Tervetuloa taas mukaan tähän meidän syväluotaukseen. Tänään meillä on aiheena tuleva auringon pimennys. Se osuu kohdalle 21. syyskuuta 2025. Joo, juuri se. Ja meillä on tässä lähteenä artikkeli Auringon pimennys 2025. Uudet alut ja kohtalokkaat päätökset. Just se. Ja tämä pimennys on kiinnostava, koska sehän tavallaan päättää sen parin viikon jakson, joka alkoi jo kuun pimennyksestä syyskuun alussa. Kyllä, 7. päivä. Joo, ja lähde kuvaa tätä aikaa potentiaalisesti aika myllertäväksikin. Niin, turbulentitsi, mutta samalla myös silmiä avaavaksi. Juuri niin, ja selkeyttä tuovaksi. Eli ollaan nyt ikään kuin ison käänteen äärellä, valmiina johonkin uuteen. Olet varmaan siellä kuulijana itsekin pohtinut, että mitähän tällainen voimakas ajankohta voisi just sun elämässä tarkoittaa. Lähdetään purkamaan tätä vähän tarkemmin. Artikkelissa on monta kiinnostavaa kulmaa. Heti kärkeen se, että pimennys tapahtuu neitsyen merkissä ja vielä uuden kuun aikaan. Aivan. Sehän on astrologisesti aina se uusien alkujen merkki, eikä niin? Joo, klassisesti kyllä. Mutta tässä on juju. Tämä on jo toinen peräkkäinen uusi kuu neitsyessä. Miten artikkeli tätä tulkitsee? Se on tosi mielenkiintoinen juttu. Artikkelissa tätä pidetään vahvana korostuksena, ikään kuin universumi alleviivaisi, että nyt todella on muutoksen paikka. Ja kun se osuu neitsyeen, niin huomio kiinnittyy just niihin neitsyen teemoihin. Eli mitkä ne olikaan? Terveys ja... Joo, terveys ja suhde oman kehon on ykkösenä, mutta myös työn ja levon tasapaino, arjen rutiinit, velvollisuudet ja laajemmin neitsyt edustaa järjestystä, suunnitelmallisuutta, käytännöllisyyttä. Nämä on nyt ne alueet, joihin sä saatat kiinnittää huomiota. Okei. Tai joissa koet tarvetta tehdä muutoksia. Ehkä luopua jostain vanhasta tavasta tai omaksua uusia hyvinvointia tukevia juttuja. Ihan konkreettisia asioita arjessa. Joo, toi kuulostaa hyvin neitsytmäiseltä. Mutta sitten se tarkka kohta, neitsyen viimeinen aste, 29. aste, sehän on jotenkin... Se on voimakas kohta, kyllä. Mitä se symboloi? Artikkelissa sanottiin viimeinen raja. Juuri niin. Astrologisesti se 29. aste on tosi latautunut. Sitä kutsutaan usein kriittiseksi asteeksi. Siinä on paljon kypsynyttä energiaa ja ehkä sellaista pientä kiireenkin tuntua. Se viimeinen raja kuvaa sitä hyvin. Se on yhtä aikaa jonkun vaiheen päätös, ehkä lopullinenkin, ja samalla se on ovi auki johonkin ihan uutta polkua, mahdollisesti pitkäänkin polkuun. Wow! Eli siinä on tosi voimakas sekä lopun että alun tunnelma. Siinä on painoarvoa. Ei ole mikään kevyt hetki. Kuulostaa siltä, että nyt tehdyllä päätöksillä on todellakin väliä. Mikä muu tekijä tähän vaikuttaa? Mainitsitko Saturnuksen? Kyllä, Saturnus on tässä tosi keskeinen. Artikkelissa kerrotaan, että tämä pimennyspiste on tarkalleen vastapäätä Saturnuksia, joka on kalojen merkissä. Okei, oppositio siis. Mitä se tarkoittaa? Se tuo kuvioon mukaan just ne Saturnuksen teemat, pitkäjänteisyys, vastuu, realismi, vakavuus. Käytännössä se meinaa, että tämän pimennyksen aikaan tehdyillä päätöksillä ja aloituksilla voi olla todella kauaskantoisia seurauksia. Puhutaan ihan vuosien vaikutuksista. Saturnus tavallaan vaatii, että et voi vaan leijua, vaan tarvitaan selkeä suunnitelma ja sun pitää ottaa vastuu teoista. Artikkelissa neuvotaankin toimimaan harkitusti ja käytännöllisesti, ei pelkkien tunnekuohujen tai hetken mielijohteiden varassa. Eli hätiköinti ei kannata nyt. Ei ehkä ole paras strategia, joo. Tuo Saturnus kuulostaa aika, raskaalta. Vastuu, seuraukset, pitkäjänteisyys. Miten se sopii yhteen sen uuden alun energian kanssa? Eikö siinä ole ristiriitaa? Se on tosi hyvä kysymys. Vaikka Saturnus tuo vakavuutta, niin artikkelissa painotetaan, että se ei ole pelkästään rajoittava. Päinvastoin, se voi antaa uskomattoman tukevan ja kestävän perustan kaikelle sille uudelle, mitä sä nyt laitat alulle. Okei. Oli se sitten uusi ihmissuhde, tärkeä työprojekti, uusi elämäntapa tai vaikka yrityksen perustaminen. Saturnus auttaa rakentamaan sitä kuuluisaa kivijalkaa. Jos teet nyt harkittuja, vastuullisia siirtoja, ne voi olla todella kestäviä ja kantaa hedelmää pitkään.
Eli se on tavallaan lupaus kestävyydestä, jos sitoutuu. Juuri niin. Jos sitoudut nyt johonkin merkitykselliseen, silloin potentiaalia kasvaa vahvaksi ja pysyväksi. Okei, eli perustuksia luodaan, kunhan toimii harkiten. Selvä. Mutta sitten oli se toinen puoli. Artikkelissa oli ihan konkreettinen varoituskin, liittyen päiviin 20.–22. syyskuuta. Silloin taivaalla tapahtuu jotain muuta. Mars ja mustakuu Lilith. Joo, juuri näin. Ne tekevät yhtymää siinä Vaan ja Skorpionin rajalla, ja artikkelissa tätä kuviota pidetään haastavana nimenomaan kehon kohdistuville toimenpiteille. Mikä tämä mustakuu Lilith oikein on? Kuulostaa aika mystilliseltä. Se on astrologinen piste, ei siis planeetta. Se liitetään usein meidän piilotettuihin puoliin, vaistoihin, ehkä kapinallisuuteenkin, sellaiseen alkukantaiseen voimaan. Okei. Ja kun se yhdistyy Marsiin, toiminnan, energian ja terävyyden planeettaan, se voi luoda aika intensiivisen ja, potentiaalisesti arvaamattomankin energiakentän. Ja siksi varovaisuutta kehon kanssa. Juuri siksi. Artikkelissa kehotetaan erityiseen varovaisuuteen juuri näinä päivinä, 20.–22. syyskuuta, jos olet suunnitellut jotain ei-kiireellisiä toimenpiteitä keholle. Esimerkiksi suunniteltuja leikkauksia, tatuoinnin ottamista, kosmeettisia pistoksia tai muita vastaavia lävistäviä hoitoja. Niitä olisi ehkä hyvä välttää just silloin. Miksi? Onko siinä joku riski? Artikkelin mukaan komplikaatioiden riski saattaa olla vähän koholla. Ja lopputulos, vaikka arpi tai jälki, voi olla erilainen tai pitkäkestoisempi kuin odotit. Selvä, hyvä tietää. Kannattaa siis tsekata kalenteri, jos jotain tuollaista oli suunnitella. Juuri näin. Pieni varovaisuus ei ole pahitteeksi. Mutta ei kai kaikki ole pelkkää varovaisuutta ja Saturnuksen vakavuutta. Mainitsit ne uudet alut. Onko siellä taivaalla samaan aikaan jotain kannustavampaakin? Onneksi on. Ja se tekeekin tästä ajasta niin dynaamisen. Samaan aikaan taivaalla muodostuu tosi harmoninen kuvio, niin sanottu suuri kolmio. Suuri kolmio. Mitkä planeetat siinä on mukana? Siinä on aurinko ja kuu Neitsyessä, sitten transformaation planeetto Pluto Vesimiehessä ja uudistusten ja yllätysten Uranus Kaksosissa. Ne ovat kaikki suotuisassa 120 asteen kulmassa toisiinsa, eli trigoneissa. Ja se on hyvä juttu. Se on tosi hyvä juttu. Artikkelissa tätä energiaa kuvataan helposti virtaavaksi ja erittäin dynaamiseksi. Se voi tarkoittaa, että uudet, ehkä vähän radikaalitkin ideat, ne voi saada nyt tuulta alleen ja toteutuu yllättävänkin vaivattomasti. Rohkeat suunnitelmat saa tukea ja ilmassa on potentiaalia aidoille läpimurroille. Wow. Eli samaan aikaan pitää olla jalat maassa Saturnuksen kanssa, Niin. mutta voi myös kurkottaa tähtiin tämän suuren kolmion avulla. Just noin. Siinä on tämän ajan jännite ja mahdollisuus. Pitää olla realisti, mutta samalla avoin uusille, ehkä yllättävillekin jutuille. Se on tosi mielenkiintoinen sekoitus. Kuulostaa todella dynaamiselta. Entäs sitten se karmallinen puoli? Artikkelissa mainittiin, että pimennys on lähellä eteläistä karmasolmua Keetua. Joo, Keetu. Sitähän pidetään menneisyyden ja irtipäästämisen symbolina. Mitä tämä karmallinen sävy tuo tähän kokonaisuuteen? Se tuo tosi tärkeän lisäulottuvuuden tähän irtipäästämisen teemaan, joka on muutenkin pinnalla. Ketun läheisyys korostaa entistään sitä, että nyt on aika päästää irti menneestä, vanhoista toimintamalleista, uskomuksista, ehkä tavoista, jotka ei enää palvele sua. Eli vanhasta ei kannata pitää kiinni. Ei väkisin, vaikka se tuntuisikin turvalliselta. Artikkelissa painotetaan tätä, ja erityisen mielenkiintoinen viesti tähän ketuun liittyen on kehotus kiinnittää huomiota omiin luontaisiin lahjakkuuksiin. Luontaisiin lahjakkuuksiin. Miten niin? Artikkelissa esitetään todella pysäyttävä ajatus sullekin pohdittavaksi. Se, mikä susta tuntuu liian helpolta tai itsestäänselvyydeltä, se voi olla juuri se sun suurin vahvuutesi ja oikea suuntasi. Ai että! Olenko mä kenties vähätellyt jotain taitoa itsessäni juuri siksi, että se tulee niin luonnostaan? Juuri se on se pointti, että se ei tunnu edes työtä. Oletko miettinyt asiaa siltä kantilta? Tuo on todella kiehtova ajatus. Että se helppous voisikin olla se juttu. Se haastaa kyllä ajattelemaan. Miten lähde ehdottaa tämän tunnistamista? Tai miten sen voisi löytää? No, artikkelissa ei anneta suoria listoja, mutta se kannustaa nimenomaan itsetutkiskelun tästä näkökulmasta. Mitä sä teet luonnostaan hyvin?
Se voi olla mitä vain. Oletko hyvä kuuntelija, organisoija, kirjoittaja, käsillätekijä, tai näetkö sä kokonaisuuksia paremmin kuin muut? Ketun viesti on, älä sivuta näitä. Anna niille tilaa ja tunnustusta. Ne voivat olla avain sun tulevaan suuntaan. Okei, tuo täytyy pitää mielessä. Palataan vielä siihen neitsyön teemaan ja terveyteen. Mainitsit sen jo alussa. Miten se nyt korostuu tämän pimennyksen myötä? Se on todellakin yksi ihan keskeisimpiä teemoja. Artikkelin mukaan monilla fokus voi olla nyt tosi vahvasti just terveydessä ja hyvinvoinnissa. Miten se voi näkyä käytännössä? Monella tavalla saatat tuntea vetoa uudistaa ruokavaliota, aloittaa uuden liikuntaharrastuksen, hakeutua hoitoihin tai tutkimuksiin, joita olet ehkä lykkännyt. Se voi tarkoittaa myös haitallisista tavoista luopumista. Tupakointi, liikasokeri, mitä ikinä se onkaan sulla. Ihan yleisesti kehosta huolehtiminen ja sen kuuntelu on nyt pinnalla. Ja se Saturnus siellä vastapäätä vaikuttaa tähänkin. Kyllä, se tuo siihen syvyyttä. Muistatko, se oli kaloissa. Se lisää tähän parantumisen teemaan pitkäjänteisyyttä ja myös sen henkisen ja emotionaalisen puolen. Eli kyse ei ole ehkä vain fyysisestä terveydestä tai uudesta dietistä, vaan kokonaisvaltaisemmasta hyvinvoinnista. Eli mielenrauha ja jaksaminen. Juuri ne. Oman jaksamisen, mielenrauhan ja sisäisen tasapainon löytäminen. Saturnus kannustaa tekemään pysyviä muutoksia, ei pelkkiä pikafiksejä. Ja se ketun mainitsema irtipäästäminen voi liittyä myös epäterveellisiin tapoihin tai ajatusmalleihin, jotka nakertaa sun hyvinvointia. Selvä. Eli kokonaisvaltainen terveysremontti voi olla monella nyt agendalla. Nämä yleiset teemat, uudet alut, vastuu, terveys, irtipäästäminen, omien lahjojen tunnistaminen, ne saa tietysti henkilökohtaisemman sävyn riippuen siitä, mille elämäalueelle pimennys osuu kenenkin kartalla. Artikkelissa käytiin läpi myös eri horoskooppimerkkien näkökulmia, eikö niin? Miten se toimii? Joo, siellä oli katsaus joka merkille. Ehkä kaikkien 12 yksityiskohtainen läpikäynti tässä menisi vähän luetteloksi, mutta periaate on tärkeä. Pimennys aktivoi aina tietyn huoneen eli elämäalueen kunkin merkin kohdalla. Voitko antaa pari esimerkkiä? Miten ne pääteteemat vois näkyä vaikka Oinaalle? Toki. Esimerkiksi Oinaalle pimennys osuu työn, terveyden ja arjen rutiinien alueelle, eli 6. huoneeseen. Siellä korostuu just nämä terveysasiat, työrytmin muutokset tai vaikka uusien velvollisuuksien ottaminen. Entä Härälle? Härälle taas fokus voi olla luovuudessa, romansseissa, lapsissa, eli 5. huoneessa. Ehkä uusi luova projekti lähtee lentoon tai rakkauselämässä tapahtuu jotain merkittävää. Mites vaikka kaksoset tai rabu? Kaksoselle pimennys osuu kodin ja perheen alueelle, 4. huoneeseen. Siellä voi olla ajankohtaista muutto, remontti tai muutokset perhesuhteissa. Ja ravulle taas korostuu viestintä, oppiminen ja lähiympäristö, 3. huone. Ehkä uudet opinnot, tärkeät keskustelut tai muutokset siinä lähipiirissä on pinnalla. Okei, ymmärrän periaatteen. Niin tärkeintä on hahmottaa se, että vaikka teemat on kaikille samat, uusi kuu neittyisessä, Saturnus vastassa, Keetu lähellä, niin niiden ilmenemisalue vaihtelee. Artikkelin tarkemmat merkkikohtaiset kuvaukset voi antaa sulle henkilökohtaisempaa osviittaa, jos tiedät oman nousu- tai aurinkomerkkisi. Ne auttaa hahmottamaan, missä ne muutoksen tuulet puhaltaa voimakkaimmin just nyt. Kiitos, tuo selvensi hyvin. Eli sen sijaan, että käytäisiin läpi koko lista, on tärkeämpää ymmärtää ne yleiset energiat ja peilata niitä omaan elämään. Mitkä siis ovat ne kaikkein tärkeimmät asiat, jotka tästä syyskuun 21. päivän 2025 auringonpimennyksestä kannattaa ottaa mukaan? Miten sä tiivistisit tämän kaiken? Joo, tiivistettynä. Tämä pimennys on artikkelin mukaan todella merkittävä käännekohta. Se on voimakas yhdistelmä vanhan päättymistä ja uuden, ja huomaa pitkäkestoisen alun mahdollisuutta. Siinä on valtavasti potentiaalia, mutta se vaatii tietoista osallistumista. Ja se Saturnuksen vaikutus korostaa sitä pitkäkestoisuutta. Juuri sitä. Nyt tehdyillä päätöksillä ja aloituskäsillä on painoarvoa ja ne voivat kantaa todella pitkälle tulevaisuuteen. Siksi se harkinta, suunnittelemallisuus ja vastuunotto ovat avainasemassa. Mutta samalla ei saa unohtaa sitä suurta kolmiota ja uuden kuun energiaa.
sitä mahdollisuuksien ja eteenpäin vievän voiman puolta. Ei todellakaan saa unohtaa. Ei pidä jähmettyä pelkkään varovaisuuteen tai vastuuseen. On tärkeää olla avoin niille uusille ideoille ja läpimurroille, joita se suuri kolmio tarjoaa. Ja erityisen tärkeää on se ketun viesti. Uskalla päästää irti siitä, mikä ei enää toimi, ja tunnista ne omat luontaiset vahjasi, ne asiat, jotka sujuvat sulta helposti. Artikkelin syvin viesti tuntuu olevan, että nyt on aika rakentaa tulevaisuutta kestävälle pohjalle. Ja sen pohjan pitäisi perustua aitoon itsetuntemukseen ja vastuullisiin valintoihin. Ja tähän loppuun pohdittavaksi juuri tämä. Voisiko tämä tuleva pimennys olla sulle sysäys tunnistaa ja tunnustaa jokin sellainen taito tai ominaisuus itsessäsi, jota olet ehkä pitänyt itsestäänselvyytenä? Tai jopa vähätellyt? Mitä tapahtuisi, jos antaisit juuri sille helpolle asialle enemmän tilaa ja painoarvoa elämässäsi tästä eteenpäin? Mihin se voisi sinut viedä? Mietipä sitä.